Tässä diskohommissa silloin, kun löydetään uudenlaisia soundeja. Sitten tuo teema sinänsä. Melodia. Niin se oli sitten luku sinänsä. Tuo teema. Melodia. Ja tää on Klaus. Kun on tämmöistä yksinkertaista musiikkia, niin... Ja tää on Klaus. Koneettekäytössä on se vaara, että siitä tulee daaku. Se kitarasoolon pätkä, mikä siellä oli. Kun on tämmöistä yksinkertaista musiikkia, niin... Ja tää on Klaus. Nousi koko ajan, se tuntui niin hyvältä siinä. No joo. Suomalaisen tuntunut iskelmä. Minusta se kosketin soittimien käyttö sinne. Kamala Faustia, siis ylhäältä. Oli mahdottoman mukava ääni. Parasta mitä mahtuu. Minusta se kamala Tää on Klaus. Se kyllä toimii alusta mielettömän hyvin tehty. Tää yksi levy riittää. Ja tää on Klaus. Pisteitä. Kaikki. Kaheksa, hyvä. No. Se vähän pikkusen veny liikaa. Vaikka olikin mielettömän hyvin tehty. Joo. Uskomaton juttu. Minusta suuri kunnia osoitus sinulle. Sä oot nyt kanonisoitu, sä oot kuheteeka. Mutta mitäs mieltä sä oot tästä, tää on samplerillä tehty. Mitäs mieltä sä oot näistä eettisistä ja moraalisista asioista? Kun... Niin, mihinkä joudutaan, se on niin, ihan totta. Että tää oli... just sanoi, että haasta oikeutta, niin sä oot hyvät rahaa. Mutta tää oli kyllä hyvin tehty. Ja... Mutta se vaatii kyllä, ei tota kukaan vaan tee. Ei niin. Tuommoista samplerista ei saa kukaan vaan aikaa. Joo. Et se vaatii kyllä... Kyllä siis aikamoiset taidotkin. Joo. Uskomaton juttu. Pirkkaat on 9. Niin, hyvä tutkielma. Tästä vaan myyntiin nyt tämä. Joo. Ja toinen Pirkko. No kun mä kuuntelin Klasun ääntä tässä hommassa äsken, yritän arvostelukohdalla. Mä ajattelin, että Klasu on kiitollisuudella vastaan tämän suorituksen. Musta oli taitava ja rämäkä tässä suorastaan kengätiski kipunnoita tällä kuin rytmissä. Se oli hysteerinen eikä järjen hiventäkään. Voisi kyllä lähettää mulle.